Studioon on jälleen summounannut itsensä pari energiakeskittymää. Jos vanhaa sitaattia muistelee, niin on täysin mahdollista, että todellisuus on olemassa ja sitä kautta myös 23 minuuttia. Hän on Arto Koskela, mä olen Jussi Heikälä, hei vaan. Kettu ainakin on olemassa, tosin ei kovinkaan hengissä. Sähköä sen olla pitää, ystävät. Tänään spekuloidaan, kellä menee lujaa ja kellä ei niinkään, kun pakkaset puraisevat Eurooppaa. Selviääkö Suomi talven yli ilman yhteiskuntarauhan särkymistä tai ikäviä Netflix-taukoja? Tästä on parhaimmillaan kyse. Muuten, nyt kun saatat Netflixin tässä puheeksi ja aistinko, että täällä tarvitaan piuhaa? No piuhaahan tarvitaan. Meillähän on siis vuonna 2022 piuha. Joku ehdotti, että meidän pitäisi siirtyä langattomaan teknologiaan tai edes antaa jonkun auttaa meitä, jotta tämä ei olisi aina näin tuskallista. Mutta hei, osa tämän ohjelman charmia on se, että täällä ei osata käyttää teknologiaa. Osaamme kuitenkin luoda itsellemme Patreon-tilin ja tästä syystä kehotamme kaikkia jälleen lauantaina tulemaan seuraamme silloin nimittäin Patreon-jäsenille oma erikoisjaksonsa. Luvassa on herkkua. On. Hei, sä tiedät, eri organisaatiot tiedottaa aina välillä, että kun he siirtyy uuteen järjestelmään ja toiset seuraavat aikaa paremmin kuin toiset. Ja nyt silmään osui HUSin, eli Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirin ajankohtaiset uutiset. Heillä talouspalveluiden laskutus perintätiimi luopuu faksin käytöstä tämän viikon lopulla. Ihan. Kiitos HUS, te luotte toivoa meidän kaltaisimmille ihmisille, jotka kipuilevat omien piuhojensa kanssa. Joo, ja, mutta siis jos HUSin lähettämä lasku on jäänyt maksamatta, niin valitettavasti sitä ei voi enää reklamoida nyt sit faksilla tämän viikon jälkeen. Eli jos on jotain pöytää vielä puhdistettavana, niin suosittelemme faksailemaan sinne vielä tämän kuukauden viimeiseen päivään. No millä nyt sitten se mehiläisen lääkäri, joka kuitenkin myös jostain syystä työskentelee julkisella puolella, nostaa palkkaa molemmista, niin miten hän nyt sitten toimii, jos hän ei pysty lähettämään HUSille faksia, missä on lääkärin kuuluisella epäselvällä käsialalla kirjoitettuna erilaisia vaateita? Joutuu varmaan digipokkarilla ottamaan siitä kuvan, sen jälkeen laittamaan siitä digipokkarista, siirtämään sen piuhaa pitkin omalle koneelle ja lähettämään siitä. Ehkä Word-tiedoston kautta. Niin. Joo. No mutta onnea HUS. Hienoa. Joo, no, mutta siis hienoa nähdä, että faksi on nyt sitten. Milloin sä oot muuten viimeksi lähettänyt faksin? Ihan vaan. Ei, mä en ole koskaan lähettänyt faksin. Et vai? En ikinä. Okei. Okay. Mä katson olevani siinä suhteessa onnellinen. Mä itse veikkaisin jotain tyyliä vuotta 99. Omalla kohdalla, koska fakseja tuli joskus lähetelty, kaiken maailman sopimuksia ja muuta. Tai, nyt perun saman tien puheeni, Emma Numminen, niin hänelle piti lähettää haastattelupyynnöt faksilla. Helvetin pitkään, hänellä oli siis tällainen kännykkänumero 050 jotain, ja joka oli kytketty faksiin. Se oli hämmästyttävää, siis se oli sellaista tekniikkaa, mitä edes meidän piihot ei pysty niinku biittaamaan. Mä en tiedä, että onko se Emmalla edelleen sama meininki, että jos haluaa kaveri haastatteluun, niin lähdet faksi. Mä yritin soittaa, mutta siellä lähti semmoinen vanha puhelinvastaaja. Pieni kasetti pyörimä. Tämä on Emma Numisen puhelin. Okei. En pääse vastaamaan nyt. Todennäköisesti käytössään kaikki 80-luvun teknologiat, koska yleisesti ottaen, kun huomaat yhden, niin niitä on sitten monta siinä rivissä. Niin. Mut hei. Mennään tuohon Euroopan tilanteeseen. Nythän tilanne on, mikä on. Tässä presidenttiä myöten varoitellaan kansalaisia mainstream-mediassa siitä, että tarvitsisi olla omavara kotona ja kannattaa varautua kaikkeen ja tilanne saattaa olla fubar keskellä talvea. Kyllä, tosin eikö ne vähän laskenut ne futuurit, että jossain kohtaa ne oli ihan tuli punaisen korkealla, mutta edelleen on luvassa ilmeisestikin ongelmia, mikäli osuu kohdalle kylmä pakkas talvi, joka ei tuota paljon tuulienergiaa. Joo. No nyt sitten, niin mä olin viime viikolla yhdessä tilaisuudessa, jossa kollegamme Sam Miettinen, neuvottelija, podin mies, niin oli paikalla. Ja Miettinenhän niin kuin, Miettinen tsennaa asioita.
Se ymmärrät. Joo, miettii mitä tämä kaiken ja seuraa ennen kaikkea kaikkia käppyröitä. Mm. Tilastoja myös, mutta ennen kaikkea hänellä on fetissi käppyröihin. Kyllä. Ja nyt sitten mä kysyn häneltä suoraan, että miten, kun kaikki nyt horisee tästä, että miten ensi talvi tulee olemaan helvettiä ympäri Eurooppaa, niin miten hän itse arvottaa, että Suomi versus nyt vaikka Saksa? Niin Miettinen ties kertoa sellaisen jutun, mikä tässä nyt on ehkä jäänyt julkisesta keskustelusta vähän varjoon, on se, että sähköverkot, sähkölaitokset, sähkön siirto, niin Saksassa, Englannissa, ehkä Ranskassa, ympäröivissä maissa aivan paskat. Niin, varmasti näin, ja sitten voisi ehkä ajatella niinkin päin, että ne on poikkeuksellisen hyvät täällä kylmässä Pohjolassa sen takia, että se huoltovarmuustekijänä se sähköverkon toimivuus herkästi särkyessään johtaa siihen, että ihmisiä alkaa delaamaan pakkaseen. Toista se on tuolla etelämpänä. Niin, varsinkin jos mennään sinne vielä Välimeren puolelle, niin siinä vähän isompaa Kanadaguuseja päälle, niin kyllä sitä pärjää. Nyt niin, kun tässähän on sellainen asia, mitä ei välttämättä tulla ajatelleeksi, että se on sama meidänkin sähköverkoissa, jotka nyt ei välttämättä ole mitenkään kuolemattomat, mutta paljon se verkon kapasiteetti on, ja nyt mä korostan, mä en tajua niin kuin syvällisesti mistään sähkömarkkinoista hevon vittua. Tässä olemassa ei kukaan tajua syvällisesti sähkömarkkinoista. Juurikin näin. Eli kiva, että sä oot samassa veneessä tässä. Niin, tässä on sellainen juttu, että mä kerran itse partsilla, mulla oli sellainen lasitettu parveke tuolla vanhassa ykyasunnossa, joka oli arvoalueella. Oliko se Helsingin etelä? Niin. Kärjessä. Joo. Niin mähän ostin sellaisen, jos mä nyt muistan ulkoa oikein, niin se oli 3,3 kilowattinen lämmitin, missä on flekti ja sitten siinä palaa ne raudat pulasena. Ja se oli niin kuin, sinne sai siis jopa pakkaskeleillä, niin sinne partsille sai sellaisen niin kuin miellyttävän teepaita kelin. Hyvät parikymmentä astetta. Joo. Ja no tämähän oli vähän virhe, koska sitten siinä kävi sillä lailla, että kun mulla oli se flekti painamassa, niin vähän niin kuin viereiseen pistorasiaan laitettiin imuri kiinni sisäpuolella ja imuroitiin samaan aikaan. Ja yhtäkkiä sekä imuri että tämä lämmitin. Ja soittelin sitten, kattelin kaikki sulakkeet läpi, ettei mikä on palannut, mitä helvettiä. Ja taloyhtiön soitto, niin siellä oli joku tällainen noususulake. Samassa niin kuin sähkönousussa on jotenkin jengi niin kuin jääkaapit ja pakastimet, ja jos sä kiskasit siihen tuollaisen 3,3 kilowattisen niin kuin flektin kiinni ja paat sen täysille. Yritätkö nyt sanoa, että sä katkasit sähköt koko helvetin talossa? No joo, aika monen pakkaset suli siinä samalla. Toivottavasti ei ollut mitään hirveän lihaa siellä. Niin siis se vaan, että tämä on niin kuin minikoossa. Niin nyt jos sä ajattelet, niin kuin, että saksalaiset ja myös muu Eurooppa, Englanti niin ikään, on tottunut lämmittämään kaasulla. Eli heidän sähköverkkonsa ei ole rakennettu sen mukaan, että se kestäisi tällaisia niin kuin jännitteitä. Kerro nyt tyhmällä, miten se kaasulla lämmittäminen sitten menee käytännössä? No, sullahan on joku kaasuputkisto, tai kaasupatruna, minkä sä vaihdat, tai auto tulee hakea sen, tai jotenkin näille. Eli kerrankin joku asia, mikä ei tule pistokkeesta. Niin, se ei tule pistokkeesta. Ja se paskapuoli on siinä, että nyt kun, jos sitä kaasua ei ole, tai se kaasu maksaa siis moninkertaisesti, mitä se aikaisemmin maksoi, ja muutenkaan sitä ei yksinkertaisesti ole saatavilla, sitä mitä sit venäläisestä tuutista on tullut niin kuin pennillä, siis niin kuin rajaton määrä käytännössä. Niin kun kaikki on rakennettu sen varaan, niin sä et pysty korvaamaan sitä sillä. Tämä on niin kuin nyt tätä mun omaa, niin kuin näin maalaisjärjen mietittynä. Mutta et jos jokainen pikkuheikellä laittaa Saksassa 3,3 kilowattisen, eikö niin lämpärin sinne huutaa, koska ei ole gassi. Niin sähköpattereillahan varmaankin talot joutuu lämpäämään, jos niiden rakennusteknisesti niiden lämmitys perustuu tämmöiseen kaasuratkaisuun, niin silloin pitää varmaan tunkea pistokkeisiin yhtä sun toista aika paljon sähköä ja kuluttavaa ja koko verkkoa kuormittavaa. Kyllä, ja tämä tarkoittaa sitä, että se ei kestä se sähköverkko, siis sitä yksinkertaista asiaa, että vaikka miten toivotaan ja kaikki elää. Tästähän oli nyt viikonloppuna oli uutisissa, että
että tämä ei ole näkynyt saksalaisten kulutuskäyttäytymisessä, että energiaa on kulutettu 14% enemmän kuin verrokkivuosina tähän samaan aikaan. Sitä voi katsoa kuluttaa varastoon. Se niin. On vähän kuin se rusketuksen hankkiminen kesällä. Se lämmittää kummasti, kun on vielä sitten tammikuussakin hyvä bruna. Mutta siis tässähän voidaan päätyä tilanteeseen, että vaikka me järjestettäisiin sinne sähköä nyt heidän tarpeisiinsa, niin kuin me kaikki muut. No just niin. Niin, me hyvät ihmiset täällä. Sitten kun se painetaan sinne verkostoon, niin yksi on sähkökatko. Sitten ei kellään lämmitystä, ei mitään. Just niin. Ja tämä on siis sama tilanne. Sä tiedät Englannissa, tarviiks mun sanoa enempää? Siis kaikki on niin kuin jotain paukulankavirityksiä. Okay. Ja jos kaasulla on totuttu lämmittämään, niin et sä voi yhtäkkiä sitä tavallaan, että okei, no kaikki tähän samaan verkkoon, pannaan kaikki pikku ylimääräiset patterit siihen ja siihen huoneeseen kiinni. Niin, ain't gonna work. Tämä on hyvä huomio sen takia, että usein ajatellaan asioita just sillä Excel-tasolla, että kuinka paljon kilowattitunteja tarvitaan. Mutta kun se ei ole kyse ainoastaan siitä määrästä, vaan myös siitä laadusta. Jos tässä vaihdetaan kategoriasta toiseen, niin voi tulla uudet koistiset. Tämäpä juuri. Ja esimerkiksi sähköisessä liikenteessä, niin tämä on ollut jo käsittääkseni pitkään tiedossa toimijoilla, että ei ole niin kuin mitään sellaista universaalia standardia, että me voitaisiin siirtyä kaikki sähköautoihin, koska se, mitä se vaatii siltä verkolta, sen verkon kuormitukselta, että kaikki länttää sinne, niin kuin, eikö niin, sekä vaimonsa että oma autonsa yöksi saadaan akut täyteen. Niin, joo, ja tuo muuten näkyy noissa sähköauton latauksissa, kun jengi ajaa landelle sitten. Varoitellaan, että älkää nyt tunkeko niitä 60-luvun niihin pistorasioihin. Joo. Et se ei tule kestää sitä. Niin tässä on varmaan ihan täsmälleen itse asiassa sama ilmiö kyseessä, että tulee, nyt loppuu sanat kesken, mutta liian suuri sähköjännite, tai mikä se nyt onkaan se oikea sana. Yritetään sieltä vanhasta pistokkeesta saada irti tehoja, jotka ei enää ole niin kuin mahdollisia sille kondikselle. Just niin. Ja sitten tulee sähkökatkoja, mahdollisesti tulipaloja, ja sitten se koko mökki palaa siitä. Poroksia sitten on helpompi jakaa perintöä, kun sitä ei ole. Kyllä. No, palokunta toimii langattomasti, eli he ei tarvitse wifiä toimijakseen ja sammuttaakseen. Et ehkä se hopea reunus tässä nyt pilvellä on. Mm. Mutta siis jälleen ymmärtämättä mitään näistä sähkömarkkinoista oikeasti, mutta tämä Suomen systeemi, niin meillä on niin kuin perinteisesti ollut maailman halvin sähkö, maailman varmin sähkö, ainakin näissä kaupungeissa, isoissa kaupungeissa. Et siis tällaiset blackoutit on, ei se nyt tämän vuosituhannen puolella, niin en muista, onko mennyt ikinä sähköt niin kuin himasta. Siis erittäin harvinaista. Joskus junnuna 80-luvulla, niin se oli aika tyypillistä. Mä muistan, kun joskus tuossa, tästä on kyllä tosi paljon aikaa, mutta siis tuossa Lauttasaaren kupeessa, kun on se sähkövoimala siinä Ruoholahden puolella, niin kerran sieltä kuului sellainen todella kova kirskunta ja nousi savua. Ja samalla meni sähköt. Mä ajattelin, että okei, nyt ei varmaan mennyt sähköt ainoastaan minulta. Ja sitten oli hetki aikaa koko Etelä-Helsinki ilman sähkö- ja arvoalue. Niin kyllä. Niin, mutta tosi harvinaistahan se on, ja siinä oli sit joku isompi failure tullut, koska ilmeisesti Suomen sähköverkko kestää kuormitusta just sitä silmällä pitäen, että talvella se on elinehto. Ja jos mä oon ymmärtänyt, niin okei, meillähän meillä sähkö tietysti silloin, kun puut kaatuu, ollaan aiemminkin puhuttu tässä lähetyksessä siitä, että ei se nyt siitä kiinni, mutta aika paljon kaapelointia on tehty, eli piuhoja vedetty niin kuin modernisti maan alle. Ja tästä Caruna on ilmeisesti laskuttanut meitä sievoisia summia tätä tekosyyttä hyväksi käyttää. Mutta on niin kuin jännä nähdä, että mitä tässä tapahtuu, että jos ei meillä järjestelmä kyykkää, ainakin jos huoltovarmuuskeskus toimii niin kuin esite lupaa, toisin kuin viime kerralla, niin silloin voisi olla niin, että me täällä Pohjolassa kuitenkin kylmästä huolimatta selvitään tästä ilman niin kuin mittavia kuolonuhreja. Joo, se olisi erittäin hyvä, jos päästäisiin tästä vähän niin kuin kuivin jaloin. Eli sattuu lompakkoon, mutta ei sattu se ketään leukaa niin sanotusti. Se olisi tietenkin niin kuin ihanteellista, mutta mä pelkään vähän sitä, että jos niitä sähkökatkoja tulee, niin maaseudulla ihmiset osaa, niillä on niin hengissä selviämistaitoja, ne heti laittaa jonkun lämpöä vaan takan päälle tai sitten kaivaa jonkun tuommoisen mikä se on semmoinen metsää, kun rakennetaan, sitten mennään sinne nukkumaan, ne tekee jonkun laavun takapihalle ja
jotenkin siellä vaan lämmin ja tiedät, se kaataa sen kuusen jotenkin siihen päälle. Mm. Niin kato, ei siinä ongelmaa, mutta sitten kaupungissa niin hätähän tulee heti, kun Voltti tai Netflix ei toimi. Ja silti ollaan vielä Helsingissä, missä asiat kohtuullisen hyvin toimii ja se kaos on aika kaukana. Mutta mä vähän pelkään, että jos tämä sama skenaario siirretään Saksaan, niin me huomataan, että kaiken sen järjestelmällisyyden alla onkin anarkia ja eläimellinen meininki alta aika yksikön. Ja vielä enemmän mä pelkään, jos tämä sama siirretään Italiaan. Jotka molemmat on aika niin kuin kaasu. Lämmitteisiä maita noin niin kuin perinteisesti. Olikohan tämä rasismia ikävästi tuolla tavalla stereotyyppisellä tasolla puhua saksalaisista ja italialaisista? Tota en tiedä, mutta jännä juttu on siis se, että kun katsoo edelleen tota, vaikka Italiassa niin totuttu tuohon venäläiseen kaasuun turvamaan tai Maltalla tai miten päin vaan, niin mun käsitys on se, että puheesta huolimatta, mitä mediassa esitetään, niin kauppa on kuitenkin käynyt, että kyllä venäläiseltä tässä edelleenkin ostetaan, jossa oli se summakin, siis niin kuin me ollaan ostettu siis sodan alun jälkeen siis Euroopassa tyyli 100 miljardilla. Siis venäläistä energiaa. Joo, se oli jossain kohtaa niin kuin miljardi päivässä ihan tuossa. Ja sitten ehkä olet oikeassa, että se Nord Stream pätkäsy niin, tai sulkeminen sitten pikku pamaus, niin ehkä siirsi huomioon siihen ajatukseen, että nyt ei sitten tule enää kaasua. Mutta kyllä sitä on tullut. Niin, kai niitä on, siis meneehän siellä putkia maillakin ja tota, ehkä sitä hätäkeinot keksi, en mä tiedä miten. Mutta ehkä tässä on vähän siis, jos se venäläinen gas olisi oikeasti nolla, vaikka saksalaisille ensi talvena, niin tota, koska se voi siis tarkoittaa mitä tahansa katastrofia. Muuten siitä, mä käsitin, että nämä ruotsalaiset sai sitä rikostutkintaa, kun he totesivat, että ei halua apua kieltää ulkopuoliselta, että Ruotsi haluaa itse tutkia tämän rikoksen, mikä tapahtui Ruotsin vesillä. Eli heillähän on kuninkas historia muun muassa, kun on sattunut näitä sukellusvene-juttuja heidän aluevesillään, niin he ovat sitten tarttuneet toimeen ja ratkaisseet nämä tutkimukset alta aikayksikön ja aina on löydetty syyllinen. Eikö hetkinen, juuri niin ei ole koskaan käynyt. No niin. No nyt, mä en tiedä, onko tämä päättynyt siis tämä nyt virallisesti, mutta sieltä ilmoitettiin, että tämä on hyvin arkaluontoista, että näitä tuloksia ei haluta välttämättä sanoa. Voi, Ruotsi! No mutta siis ehkä ne bluffaa, ne ei oikeasti tiedä, tai sitten tietää, mutta ei halua tuoda julki. Heillä on vaan sellainen tarve istua asioiden päällä, tiedätkö? Laitetaan tuonne takapuolelle, että oikein mukavaa, lämmittää pikkasen, diskuteerataan lisää. Kyllä. Ja sitten mieltä Ulf tulla Palmesta, niin. Se meni hyvin sekin. Joo, ja sitten kuulun mukaan myös siis Saksa on tietoinen näistä tutkimustuloksista, mutta jättää asian tähän. Et jos tämä on niin valtiollinen toimija, joka on tehnyt tämmöistä ja nyt on todettu, että hetkinen, siellä oli jonkun käyntikortti paikalla, niin siitä ei haluta puhua. Eli mikä siinä? Jäämme odottamaan tuloksia. Niitä varmasti jossain kohtaa saadaan. Ja mä luulen, 75 vuotta ensin pidetään hommat salasena ja 75 vuoden jälkeen, niin tämä on vähän niin kuin XJFK, mun mielestä tämä on tämä 75 vuotta silloin Dallasin tapahtumien jälkeen, niin Warren Commission, se pisti kiinni, niin osaatko laskea niin pitkälle, kuinka pitkälle tulevaisuuteen meidän pitää vain odottaa, että me nähdään JFK Archives? Se menee hamaan tulevaisuuteen, tiitisen listan kanssa jollekin samoille luvuille. Ehkä me ollaan eläkkeellä. Glad to be alive, jos sen päivän todistaa. Mutta ehkä tässä on just se, että mitä suurempi rikos, niin sitä suurempi todennäköisyys, että sitä ei vaan saada selvitettyä. Myös se sama kuin, että jos sä tapat joku ihminen, sä oot murhaaja. Mutta sitten jos sä tapat vaikka satoja tuhansia, niin sitten sä oot joku juhlittu sankarin valloittaja esimerkiksi. Kyllä. Tämä filosofinen pätkä esiintyi jo Renny Harlinin mestariteoksessa Cliffhanger. Oh, mahtavaa. Siinä oli myös Sly Stallone. Niin oli. Ja John Lithgow, joka tätä läppää heitti. Mutta vielä tuohon niin kuin itse steikkiin tai tähän energiahommaan. Niin siis voiko tämä olla, siis voidaanko me eurooppalaiset olla näin saatanan tyhmiä? Että jos todella tämä on tilanne, että mikä määrä sinne tavallaan sähköverkkoon laitettua kamaa ei riitä ennen kuin on uudet laitokset, uusi sähköverkko, uusi jakelu ja koko tämä paska, niin tällä jengillä niinku tosiaan kämpet kyllä menee. Niin mä en osaa ottaa kantaa tuohon, siis että mikä tämä
tosiasiallinen tilanne nyt sitten on? Onko mahdollista, että tulee tällaisia megasähkökatkoja, jotka nimenomaan tulisi koko verkon ylikuormittumisesta? En osaa ottaa siihen kantaa. Olisi aika kiva, jos niitä ei tulisi, koska mä luulen, että kaikki semmoiset koronamielenosoitukset sun muut, joissa niissäkin taisi joku jo heittää henkensä, niin on kuitenkin aika pieniä verrattuna niihin mekkalointeihin, mitä saadaan aikaan siinä kohtaa, jos sähköt menee pidemmäksi aikaa veke. Mm. Ja sitten en tässä nyt välttämättä halua hieroa tätä nyt kenenkään naamaa, mutta niin kuin, jos modernissa kaupungissa sähköt menee pidemmäksi aikaa veke, niin siellähän on vaikka sairaaloissa tai tuossa vesitorneissa, jotka pitää kuitenkin sitten niinku paineen putkistossa, viemäröinnin käynnissä ja näin, niin varakut, eli niinku tavaragenut ja kaikki. Mutta sitten, jos sähköt ei palautuisi niinku pitkään aikaan, niin lopultahan siis viemärit tulvii kaduille, kun se paineistus katoaa sieltä. Eli... Mä en yhtään epäile sun ammattitaitoa tässä asiassa, mutta siis vesitornejahan ei ole vissiin enää käytetty. Okei, mutta mikä tahansa aikaa, paineistusjärjestelmä on varmaan just koneellinen ja joo, ehkä näin just. Mutta kyllä mä ostan tämän sun suuren vision siitä, että kaupunki ei kyllä pärjää ilman sähköä. Se on rakennettu riippuvaiseksi siitä ja varageneraattorit ja muutkin, niin ne on semmoisia tavallaan mikkilastareita. Jos sähkökatko jatkuisi useamman päivän ajan, niin mä luulen, että juuri näin tapahtuisi. Joo, ja sitten mä sanoin, että sellainen mellakointikin siinä vaiheessa, kun niin hyhyhtavara on kadulla. Niin se vaatii siis ihan toisenlaista sitoutumista kuitenkin niin kuin siihen, koska haluaisi mennä huutamaan jokin paskan ajoon ja kahlaamaan. Siis siinähän menee jumalalta konferenssit ihan niin kuin märille. Voit kynttilävalossa kurkata ikkunasta, että tuolla paskaa kadulla. En lähde. Niinpä. Kadut rainehtivat paskasta. Höyryn on se suusta. Sontainen tuoksu täällä leijäälle. Vihaan kaupunkeja. Mutta siis tämä... Pidemmäksi aikaa tuommoinen iso sähkökatko, ja en tiedä, Englannillahan sitä omaa kaasutuotantoa kanssa, mä en usko, että ne niin kuusessa on, mutta... Mutta voisi ehkä ajatella, että kriittisimpiä on just nämä tällaiset Etelä-Euroopasta käsin sanottuna pohjoiset maat, kuten Saksa tai Tsekki tai Slovakia, jotka on kaasuriippuvaisia, joilla kuitenkin on kylmä talvi, puhutaan niistä pakkasöistä. Toki Pohjois-Italiankin asti niitä pakkasia riittää, mutta sitten kun mennään tarpeeksi etelään, niin hengissä selviminen ei enää riipu siitä lämmityksestä ja elämä on muutenkin auvoisampaa. Niin varmaan se soun, johon kaikkein koviten iskee nämä sähkökatkot, jos niitä tulee, sijaitsee just siinä ikään kuin vyömäisellä alueella, joka kulkee siitä Briteistä kohti itää, ja Saksahan osuu siihen matkalle. Joku Bayerin alue, niin siellä ei maistu, että Rieslingit on vähän liian kylmässä. Olisi kiva, jos olisi niinku, eikö niin? Mutta ehkä just Bayerissakin rupeaa olemaan sen verran lämmintä, että olisiko se kaikkein kriittisin seutu se Pohjois-Saksa? Olisiko se kuule joku Hampurin kaupunki, semmoinen riittävän iso, too big to fail, ja sitten kun se feilaa, niin ai että, se on yhtä Reeperbahnia 247 sitten koko kaupunki. Niin, mutta haisuli Reeperbahnia. siis niinku, koska se on ollut hyvä tuoksu. No, en minä tiedä, mun mielestä tuoksu ihan hyvältä. Koska kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas.